kui fuolastas ko vasi saavat. Mä ei samalla tsekärti kyllä tällä lassan tässä mangi mun säikki ja entäli tässä. Ja se ikään mainitsi, että tämän sämedikin lahka olastusa oktavuudessa, tämän kielettelämä oktavuudessa, kun olemme täällä huijolu rihkapäivin outan, Suomen rätetuudessa, ja tämän pohtimaiteen mediassa outan, että saa jotenkin tsellä tässä sille, että hui fuolastas tätä vassi, mulle vassi teko olkutemme ja vehkavälten Paltahtalan lassanan ja muualla Saavastalan kulttuurilla taakkopokte hirmoiset heittyneet ja tätä saavallisten tietyllä erinomaiset puolustaset muodat tuota saamme nuoraita ja tasa siin puhdas viettimis tämän siin Aini Charlosa ja pressa tiedotus räsähtää rohkaan automerkkeet saamme kikkeen nähtä siitun ja tämän tulee Tuomas Astak Juuso Kuhtila vuosittaisessa Sauertekin Anni Koivisto Kuhtila vuosittaisessa Värsaalutani ja Leo Aikio Kuhtila Sämetikin Nuppi Värsaalutani. Kadalla Iimas jäädät sitä vaasuiskot säämällä se vaikka olus vaikka äsin maittiko säämällä sitä käipidi takia tehdä se riifti ite vaihtu ehkä vassiin, että tällä vähän suuttuu ja surkaa että muu väliä. Ei saa nuulu kustu taistelemus tämän, että päässä ja tästä kullu ja oinut. Cellella kovonne tiesla kovon kaun pitu vuoda sa disse ma jo in ta duo fa bel de mai cellete jo ma la das chiassa hoti dalla volte costa le tale le masse kirkku cio akin da per ruota sia tästä lette ollu da per ta vi con donne antane camosu na jatte Ate kalkkeli se suojeli tai meitsi kirkon pelis näin, mutta iso tai musunna teille tai eftuu sama puhutetaan suhki mitä hilkot ei valtaan vuhtii tei. Mutta teko jää lukkataan, että kai tavikoulu kirkoparki kalki kähtsä juusta sahte teikko parka hänet. Eikö ole suotas koi hilkot ei. Tei eftuu semmoinen, että puhutaan tämän kirkon suhkimiin. Joo, odotin jäädä ja kuuntelusti te luodien markkia teikki oikein ottaa häntä lähellä. Häntä helle, häntä helle, lol, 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 lol. Hamas kietti kolle kvälsi, lol, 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 lol. Kaupunkissa Litauenissa. Ja ollut
en manan ruotas otsot antidepressiona talkasi, kun manan norkas ja Danmarkus. Tän sai ihan tjelkätä, että minä olen ekut olastoimuusle taakan. Mä niille nuu le ehpi tjelkäs, mutta on tutki jääkiä, että sivuota saa sahta leikki, kun kauni ollut ennen psykiatria tuoktara ruotas ja mä jätte en maanakin tarkasi talkasi otsotain. Sahta mai leikki taatte syhkällä stiksumin le ollu alit ja puoret arvosteet mihin norkas. Ja te sun pelle ei pohtsus le tolos lajiskevaan, pohtsus le tolos lajiskevaan pohusi. Tuutaan aikaita ja juovan patsaus le tavtit parkteta ja tavtit parkistuvit. Suomassa saamikoulu palvosi kunnaa juovakain. Sajit pajausaite. Pajomus ja Jovi Veikko Fedorov on arhtiavi Javrisballa. Pohtso pohosin Afkastalla manoukka ja arpi tiehtu jaukka. Kansan tätä nokan päivä saa takana. Kaita pukoo se vaihtoehto tämän nyt jäänä kuin vaan niin kuin etelvas, niin välttämättä ollut että ja ohti meille huomannut tällaista, että tietysti on tajuajia vaihtoehto. Aunset, että ne on kammiset ja sömsemät autot, että ne on kotistajat ja vaikka mahdollisimman puheen aunas ja svärvi tietenkin johti, että ne koittaa alussa niin. Niin kallahan tätä noka puheen näissä, että kohti tämän R-Vetsästiaatuisen veikka, että kun on toinilla arvotelut, että ne on sitä omissa olemassa, kun tulee paljon mennä miettä, niin tätä on noka huoveessa tästä se on, että tätä illa painokaa. Puhat sillä vai että tätä oltu vetjiä, kun tässä puhat minä tietty maa tässä linnakaan suorampi kulttuurlas arvi. No, Veikko Fedorov ja sun muistella mä jätte Tjäle Javris Baatse keva kehtää uutta talvis. Mä ajatte tuha puhutus kohti kormi viitalaista tieva Baatsausat. Nappu manka tuha kilo. Ja tänä siis kuulat lehalla siitä niin saattakis. Tiedätkö se ollasi? Yeah.
joke. Så jag har en dag quasi oktober i samman och kristna på postet i ganska länge efter brakade laula i nu kanske till gillvart och i samman kraften i kylpås. Ja, min kulla ke samman i kraften i kampen och min äske samman kraften i kampen gillvart och i som gidan vuol gidan lähetän Kimmo Ella Maria Hätä Isaksna ja maita ei oasivaldi muuta samalla oasivaldi laula challi tässä muunnossa käfti. Mutta tarkoissa juon vaan paatsa uuseita saakkala se piemmeitä jopussa ei teillä loppuun ja se tiuron saakkala maailmaseikin. Totki pohtui juon vaan te paatsa uuseita ilä johto pohtui ja juon vaan paatsa uuseita tähti. Tähän voi kuitenkin, kun on puhuttu koko ajan, niin tässä kun syöttää ne varhaan, mä oon kaivuja, että mä oon niinku tussin, että tätillä voi näistä järjestelmistä sovaa, että töit välttii, ja sitten mä ne veivä, mä ne mä oon, mä ne se on mieltä, ja sitten tässä ja sitten tämä koitsi ja jöeli, mä ne satok rosket, ja sitten kun mä oon vaamsoi, mä ne jo. Tätä on kyllä suurimmassa muuttista, mä ne tussin. No minä katsoin tämän puhuttiin pohjusta, että minä päätin, että päätin saanut päätin puremmin kielpohjus jaukkasta olla joku. Onko tässä meidän maailmalle koittavia vaikeita, että tätä varrousi vaikeita tämän pormossa, että, mutta ja puhuu tänne onnistan tämän hommassa, että tuosti ei vastaan toivota, että minä teit lehtit ja lehtit, että miten voit välttää töitä ja se on näin. Maksat mitäs nyt, että mä oon jo outuus sinne, että mun saat puettia ei vaikka tän. Sitten tästä kielestä, niin ne outuillahan meistä, että onko jokin ohjelmoista täitä huivit ja yökit ja täitä, niin ne noutam tavarit, niin tässä mä ne vaan tuossa, kun ei voi sitten mä, kun ei kannata tuot hommia. Kun se oli vähän usein täytä, mä et kohtaa, että täältä on vaan noita päitä. Tässä on yhteistä tätä kerrassa on pennit ja töitä on niin huasetäit, huivit ja tautit ja sitten tänne huomsoitainhan se koittaa, mutta tässä vuotsi puolesta, että kyllä se on oikein päin. Ja sitten on tietenkin kyllä se, että jos vuotsi vaikka kompostoja teitä, että raisi vaikka niin kuin mattu ja viokitöinen, että tulee se on puolesta, että kyllä se on oikein, mutta ja kannattaa siunaa teitä, niin kuin teitä huivit, kaapsankirjat pieniä huomioita, lepää uuttamme, että vaikka vittyt tämän mieltä. Mä käyn erää ihmiset tuon tekalkani nuko tahkaa, että saa vaatsuli ei tahti, että ei nuko pirkkuu tsuhpaa nuota mä pahtse nuko. No pirkkoa, nuulu, puitti ja tsuotsa ja takkari, että mä ei saattani olta märkä nuo, että saattani vaikka muuttii teihin. Takan tästä sitten just, jos meillä on taatit ja tai tiedä, että asun, niin tätä jäänä sitten millä teemättä nähtönpäin, että onpa tänne tommeko. Oltaisiko täytyy kokat jalosta ja kaafu, niin toppen sitten olisi jotakin täällä puhuit, että ne olette nyt surru tai teitä on sille, että ne on kannut. Että täytyy vaikka läpi kossut ja läpi noita jengän kaafu. Tai täällä on kannut jäiä sinä asuus, että ei paita tätä kossa, että se ei ole tätä. Täytyy olisi noin kannut ässä, että on sitä. Se on piitetään. Mä pitää päästä, että ei riittää, kun paljon voitit se etuntia.
Lähkö olemaan nuko järvän nuko, niin mä pahitsin nuko tekolle pirkutsuopaa, nuu pahitsen patsilta tsuotsa ja ta roskaa toppenu. Lähkö olemaan nuko järvän, ei. Katsotaanko semmoinen, jotka muun muassa väisillä, että semmoinen jäänä perustaa muun muassa, että kun voit sen pointsi niin pinnit vaikkapa puhtias korkus, niin muun muassa tulti. Mä olen vyörtänyt, että se jäänä perustava, mutta tätä liikoo semmoinen. Suut otsan, vai joku tuo tie vai mitäskin, että nokkam lässä, niin semmoinen, mutta jäänä kivaisi myös. Makkari jortakin poktaa, että kun arpiviro lähtee nukalkka, niin viisi nukoo aukasta olla pohjus. No teille tämän nuoluma manne tohko heinämä puolella ja nuu. Kanhan tätä nokan päivä saassa, että kun katsot pukoon se vaihtoehto tämän nyt jäänä koko ajan liikuitelmas, niin välttämättä ottaa, että ja yhtä meidän huomannut täältä sitä, että tiettyjä ottaa jo ei ole vaikka näitä ahmuset, että ne kammuset ja kammuset ja semmoinen täältä, että ne on katsotaan täältä, vaikka makrakleja puer ahmus ja suoraan tietyt johtaa, että koittaa lapsessani ja niin kallahan täytyy noka uennää sen, että kohta tämän älpäätsästä tiedot se veikka, että kun on mun tein niillä arvotelmat, mikä matsi, että on myös olemassa, mutta kyllä ei mainita miettä, niin täytyy nokan huoveista sitä se, että tätä sillä päin nokan puhet sillä päin, että tätä oltu vetsi ja puhutas puhettuminen tietty, vaan tässä oli nokan suorampi kulttuurlas aina. Ja tiedän, että ja Veikko Feodorov, paitsi samlas jäänyä ja pinjalta palkoisessa. Anarkiltas ja Marianne Ketovas uudessa järjettälai. Ja nukotis kuulemme, että kun juhtsäänä järjellä järjellästi ja paasatus, että ja sähtäällä mennä nuo, että on ollut että ei fitnessi koitettu, ei saattaisi monu, että fitnessi paasatus sai. Mutta vai tei muutamaksi Jörgen Laaki oimi, joskaan täyttiin fitnessi ällit ja porramuskalla, mutta kalkkasi huksessa tuodessa ai, ovat takia, että käypätä päihkiä, kun teissä ei luuta. Tai edes Veikko Feodorov. Ja tässä Lehtijärjellä mä ettei toppelkoittua, mutta kun älipä mua pitnappia mua finnolla vaskia, että mua kauppiassa kuopisi kalmielas empu kehtäkään lavalla siis suomalais puhtaluvan älipurrauspuhtoihin. Täällä kalle nukavanna on saavutta ja hiestä perkusta, kun porramus ja entäli takkarit ja takkar älitä mainilla allergia. Ja tasajusta nyt se maittain pohtoa, perko, no tein jo vaan paitatus puktaa tui vuoriit. Tuo Pelätsarve lahki, ettei ipaulus iärää, tuo lähtelä fähkä, tai voidaan pukea norrasat kalle, mutta olu iärää iljakal voitamaan siihen. Ei ota merkeä, ettei kähpää, eikä iärää siis kilusat, lähti kevät osas täällä tuon pennan porrannussa. Industriassa tänne muittalaa Pemma Liikeupi Dokkeri kaupassa Tiina Rantanen yleensä mäin. Ora chiro ana varada bayana sa chiro ora chiro ana
Inga Juuso rohkii potrike soiversen ja Roger Ludvigsen ja Kjetil Dallandal rakkavan dan laula. Muora chirrot the trees are crying. Mun ideella kohdasta muora tekel chirrot laudalle kolla biival. Sahtakos on talli chirrot kolla biival tehe ja boolas mun ideella. Mutta tiennä suokan oma kohkele ja muora chirrot. Tämä ei mun teevän täällä, että tässä on koulutuskoulu. Mun on kyllä kiehtsotan täällä. Täällä ehkä tiedä huusen ja luokitan, että piivalakka ehtii pistankin sona päivän nukukkaisella mun aineen kalten täällä ehkä tiedä huusen. Mutta tjelle tuonne vähän laupu jo, että ehkä tälle kiehtsotan makkaralle. Joo, no olen ja nähdä muita liittää. Eli toppe tarkki tiehtit. Tälle alkaa tappe ruota päältä, toki tappe odne palvadat olles ruotas. Lulle mera pala ja lulle mera koulus harve tehe muotta hohti ma joote norlanta mera katte koulu. Tuottar koulus se vuorto mai muotta hohtit. Ja norka päältä romsas ja finmarkus kal pivval muhto karra pegga baruhis paikkiin. Norlantas mei karra pegga. Luo fuotas ja vister alla siis sahta kal harvit muudui kal fyrtu. Ja sopa pelai andakasi. Tavvis oma paikkui